Tällä videolla mä tulen käsittelemään aikaa mun elämästä, jolloin mä itse olin syrjäytymisvaarassa oleva nuori. Jos sä oot uusi täällä mun kanavalla, niin moikka, mun nimi on Roni ja mä teen sosiaalisen median sisältöä nimellä Kaokitsune. Tällä videolla mä tulen käsittelemään teidän kanssa todella semmoista raskasta aikaa mun elämästä, nimittäin sellaista, milloin mä itse 13-vuotiaana jouduin jäämään pois koulusta ja mun elämää varjosti vakava masennus sekä yksinäisyys ja itsetuhoiset ajatukset. Tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Suomen Punaisen Ristin Nuoret osaksi yhteisöämme hankkeen kanssa, joka järjestää toimintaa 16-29-vuotiaille nuorille, jotka esimerkiksi ovat ilman opiskelu- tai työpaikkaa tai ovat jollain muulla lailla syrjäytymisvaarassa. Syy, miksi mä haluan kertoa heistä, on se, että tämä heidän toiminta on just sellaista, mitä mä itse olisin 10 vuotta sitten kaivannut. Lähdetään kuitenkin ensin käsittelemään itse tätä videon aihetta. Tämä aihe tulee olemaan rankka ja mä en ole käsitellyt tätä moneen vuoteen, vaan tämä on ollut semmoinen niin kuin kirstu mun sisällä, jota mä en ole halunnut niinkään ajatella, vaikka mä olen kuitenkin käsitellyt nämä tapahtumat ammattilaisen kanssa. Mutta jos vaikutan vähän semmoselle vaisulle tai vähän hiljaiselle tässä videon aikana, niin syy on siinä, että mä myös nyt ensimmäistä kertaa pitkään aikaan nostan nämä asiat niin kuin esille. Mä olen täällä mun kanavalla aikaisemminkin puhunut, että mä itse olen kokenut rankkaa koulukiusaamista peruskoulun ajan, mutta tällä videolla me tullaan käymään siitä läpi ihan vain pieni raapaisu, koska mä tahdon tehdä tälle koulun kiusaamistaustalle ihan erillisen videon, sellaisen, jossa mä niin kun pääsen kunnolla käsittelemään sitä, ja jos mä yhdistän sen tälle videolle, niin tästä tulee niin kun todella pitkä. Eli sen takia tällä videolla keskitytään vain niihin asioihin, mitkä johti tähän mun syrjäytymisvaarassa olevan tilanteeseen ja mitkä oli ne asiat, jotka lopulta auttoivat mut pois siitä tilanteesta. Mä olen ollut koulukiusattu ihan koko peruskoulun ajan, ihan ensimmäisestä luokasta asti. Ja mä itse veikkaan sen johtuneen siitä, että mä olin todella semmoinen helppo kohde. Mä olin todella hiljainen ja ujo ja todella epävarma lapsi, joten todennäköisesti sen takia mut nähtiin silleen niin kuin helppona kohtana kiusaamiselle. Vaikka tähän mun koulukiusaamiseen yritettiin puuttua koko mun peruskoulun ajan, niin koulu ei ottanut sitä oikeastaan tosissaan. Yleensä aina kaikki syyt löydettiin musta. Mä olin kuulemma aivan liian herkkä ja otin niin kuin aivan liian helposti itseeni. Nyt aikuisena mä olen vasta niin kuin ymmärtänyt sen, että miten väärin se oli, että mä uskoin, että kaikki tällaiset niin kuin asiat, syyt miksi mua kiusataan, on mun oma vikani. Ja kun mä olen käsitellyt näitä ammattilaisen kanssa, mä olen ymmärtänyt, että niin moni asia, jonka mä olen joutunut niin kuin käymään läpi, olisi ollut estettävissä, jos koulu olisi vaan ihan alusta asti puuttunut tähän mun pahaan kiusaamiseen. 5. ja 6. luokan puolella tämä mun kiusaaminen oli käynyt niin pahaksi, että mulla oli vaikeuksia lähteä kouluun. Mä pelkäsin kouluun menemistä, mä pelkäsin koulussa olemista ja ylipäätään mulla ei ollut minkäänlaista energiaa saati jaksamista keskittyä opintoihin tai niin kuin sellaisiin asioihin, mitä peruskoululaisen alasteikäisen pitäisi niin kuin keskittyä elämässään, koska mä olin vaan jo niin syvällä menossa masennukseen. Ja tässäkään vaiheessa, vaikka mun vanhemmat yritti niin kuin saada koulun heräämään siihen, että mitä mä joudun siellä kokemaan, niin koulu ei jälleen kerrankaan ottanut sitä niin kuin silleen kuuleviin korviinsa. Ja yläasteelle mentäessä tämä mun tilanne oli ristäytynyt niin pahaksi, että mun oli lähdettävä kokonaan pois koulusta. Yläasteelle meno oli mulle itselle hyvin rankka kokemus. Mä ajattelin silleen toiveikkaana, että se olisi voinut olla semmoinen uusi alku uusien ihmisten kanssa ja ehkä mä tavallaan pääsisin siitä niin kuin koulukiusaamisesta eroon, mutta mä en tiedä mistä syystä tää tehtiin, mutta silloin mun pahin koulukiusaaja siirrettiin mun kanssa samalle luokalle, 7. luokalle, vaikka siihen olisi voitu vaikuttaa silleen, että jos opettajat olisi ajatelleet, että hei, näitä kahta ei voida laittaa samalle luokalle, niin moni asia olisi oikeasti ollut niin kuin vältettävissä. Lopulta tilanne kärjistyi siihen, että mä pelkäsin kuollakseni mennä kouluun. Mä sain todella pahoja paniikkiahdistuskohtauksia, mulla oli jatkuvasti itsetuhoisia ajatuksia ja mulla niin kuin ajatus pelkästä kouluun menemisestä tuntui aivan mahdottomalta. Se tuntui niin pahalta ja niin kuin, kun
kun mä ajattelen sitä tilannetta, nyt mä tunnen kuinka niin kuin mun kurkkua alkaa niin kuin oikein kuristaa, kun mä muistelen sitä hetkeä ja niitä niin kuin tapahtumia, mitä mä niin kuin jouduin kestämään niin kuin silloin. Ja tyhmintähän tässä on, että sen ikäisenä 13-vuotiaana mä kuvittelin, että mä olin ansainnut sen kaiken käytöksen mua kohtaan. Tässä vaiheessa mun koulukiusaaminen oli muuttunut myös henkisestä väkivaltaiseksi ja siinä kohtaa mulla tapahtui viimeinen semmoinen niin kuin niitti ja mä en pystynyt enää lopulta yhtenä päivänä lähtemään kouluun. Tässä vaiheessa kouluun sovittiin palveri, että mitä mun kanssa tehdään, koska 13-vuotiaalla on edelleen oppivelvollisuus ja mun oli jotenkin niin kuin saatava peruskoulu käytyä, mutta mulla oli ongelmana se, että mä pelkäsin mennä kouluun. Ja tässä palverissa sitten tultiin siihen tulokseen, että on parempi, että mä lähden koulusta sen sijaan, että ne koulukiusaajat olisi lähteneet. Ja silloin mä itse en tainnut ajatella sitä, mä olin vaan kiitollinen, että mä pääsin pois sieltä koulusta, mutta jälkeenpäin mä vaan ajattelen, että mitä jos ne kiusaajat oltaisiin siirretty pois? Olisiko niin kuin se mun koulunkäynti muuttunut helpommaksi? Silloin kun mä lopulta lopetin sen koulun, niin mulle ei ollut katsottu uutta paikkaa, että mihin mä tulen menemään, vaan mä jäin puoleksi vuodeksi sellaiseen niin kuin vaiheeseen, että mä olin ainoastaan kotona. Ja sentään tämän koulun erityisopettaja kävi pari kertaa viikossa tuomassa mulle tehtäviä ja pitämässä mulle jonkinlaista opetusta, että mä jotenkin pysyisin opinnoissa mukana, mutta kellään ei tuntunut olevan mitään kiinnostusta sitä mun tilannetta kohtaan. Ja mun vanhemmat soitti todella monille kouluille, että pystyisikö ne koulut ottamaan mut, mutta tämä mun tilanne oli sellainen, että melkein millään koululla ei ollut mahdollisuutta ottaa mua. Siinä kun oli puoli vuotta kotona ilman minkäänlaisia sosiaalisia kontakteja oman perheen lisäksi, siinä kun tavallaan oli vain niiden omien ajatusten kanssa, muodostui lopulta sellainen, että mä en uskaltanut lähteä enää kotoa. Mä pelkäsin kuollakseni meidän talon sisältä poistumista. Mä en pystynyt lähtemään koiran kanssa lenkille. Mä en pystynyt lähtemään kauppaan, koska mä pelkäsin kuollakseni, että mä näkisin näitä mun koulukiusaajia. Ja se lopulta muuttui sellaiseksi, että mä vaan usean kuukauden ajan olin semmosessa itsetuhoisuudessa ja semmoisessa masentuneessa kuplassa sellaisen sisällä, koska mä vaan en nähnyt mitään mahdollisuutta, että mitä mä pystyisin jatkamaan elämääni sen jälkeen, kun mä olin tavallaan lopettanut koulun. Kuitenkin lopulta se koulu, missä mä olin, niin sieltä vararehtori oli yhteydessä, että hän oli löytänyt mulle koulupaikan, johon mä pystyisin menemään, jos mä pystyisin aloittamaan heti seuraavana kuukautena. Ja mä olin totta kai jollain tasolla helpottunut siitä, jollain tavalla kiitollinen, että mä pääsin takaisin kouluun, mutta samalla se ajatus, että puolen vuoden jälkeen poistuu kotoa, tuntuu jollakin niin raskaalta ja niin pelottavalta. Ja se vaati todella paljon töitä, että mä uskalsin lopulta lähteä sinne kouluun. Vaikka mä aloitin tässä koulussa, niin mun koulunkäynti ei lähtenyt mitenkään hurjaan nousuun. Mä edelleen lintsasin todella paljon, mä jätin menemättä tunneille, mä en tehnyt tehtäviä. Mä olin todella tällainen, mä olin vihaa täynnä ja surua. Enkä mä osannut ollenkaan olla ikäistäni kanssa, joten tietenkään mä en sitten myöskään saanut kavereita sieltä koulusta, koska mä olin vaan edelleen siinä mun masentuneessa kuplassa, enkä mä nähnyt mitään ulospääsyä siitä. Mutta kuitenkin loppujen lopuksi mä kävin siellä koulussa 7. ja 8. luokan vähän silleen samaan aikaan, koska mä halusin käydä silleen, että mä en jää luokalle, vaan mä halusin käydä 7. luokan loput samaan aikaan kuin 8. luokan. Se, mikä kuitenkin oli käännekohta kaiken näiden tapahtumien keskiössä, oli kevätjuhla silloin, kun mun oli tarkoitus siirtyä 9. luokalle. Koululla jaettiin stipendejä ja mä en koskaan ollut osannut ajatella, että mä voisin saada stipendin. Mä en koskaan kuvitellut, että mä pystyisin sellaiseen tai että mä olisin sellainen oppilas, joka ansaitsisi stipendin, koska mä en koskaan ollut mitenkään hyvä koulussa. Aina palkittiin niitä parhaita arvosanoja, niitä, jotka teki upeita töitä, mutta mä itse en kuulunut sellaiseen kategoriaan, niin mulla ne stipendit oli enemmänkin sellainen muistutus siitä, miten huono mä olen verrattuna muihin. Mutta aivan mun yllätykseksi mulle myönnettiin siellä kevätjuhlassa stipendi. Ja se stipendi myönnettiin siitä, että mä olin alkanut käymään taas koulussa. Siitä, että mä yritin tulla tunneille. Siitä, että mä edes jonkin verran tein tehtäviä. Siitä, että mä ylipäätään tulin kouluun. Ja se oli mulle ensimmäinen kerta mun koko peruskoulun aikana, kun mä tunsin,
tavallaan olevani osa jotain. Niin kuin ekan kerran mä tunsin, että mä oon hyvä jossakin, vaikka kyseessä oli vain 20 euron stipendi ja se ei ollut mistään niin kuin aineesta. Mutta se oli sellainen iso käännekohta, jonka jälkeen mä sain takas motivaation ja innostuksen kouluun. Ja itse asiassa 9. luokalle siirtyessä vielä toinen käännekohta oli se, kun tuli yhteishaut ja oli aika päättää, mihin hakee opiskelemaan. Mä en ollut koskaan ajatellut mun tulevaisuutta. Mä en ollut uskaltanut ajatella sellaista, saati niin kuin nähnyt sellaista edes mahdollisena, että mä joskus valmistuisin peruskoulusta, joten tavallaan niin kuin ne yhteishaut tuli sellaisena niin kuin aika niin sanotusti yllätyksenä, kun mä täysin ekan kerran, että hei, mun pitää nyt ensimmäistä kertaa ajatella mun tulevaisuutta. Ja mähän päädyin lopulta hakemaan media-alalle. Kuitenkin tästä tuli vastaan sellainen ongelma, että sinä vuonna media-alalla ei olisi pääsykokeita, vaan sisään otettaisiin todistuksilla. Ja tämähän oli mulle niin kuin aivan siis kauhutilanne. Mä oon tehnyt videon aikaisemmin mun koulumenestyksestä, mistä mä käyn läpi mun todistuksia. Ja tässä vaiheessa mun keskiarvo oli ehkä semmoista 6,2 luokkaa. Eli sillä ei todellakaan päästäisi sisään sinne kouluun. Ja mä olin aivan niinku, siis se pääsykoe olisi ollut ainoa semmoinen, millä mä koin, että mulla olisi mahdollisuutta niinku päästä sisään. Kuitenkin kun tämä tieto tuli, musta tapahtui joku semmoinen niin kuin napsahdus. Mä aloin opiskelemaan, mä aloin käymään jokaisella tunnilla, mä pyrin tekemään niin paljon tehtäviä kuin mahdollista, koska mä haluaisin varmistaa sen, että mä saan nostettua mun arvosan siihen pisteeseen, että mä pääsisin sinne kouluun. Ja mä tein niin kuin sen 7 kuukauden ajan enemmän töitä, kun mä tein koko mun peruskoulu aikana. Ja jos olet seurannut tätä mun kanavaa pidempään, niin sä ehkä tiedätkin, että mä olen nykyisin ammatiltani media-assistentti kautta mediapalvelujen tuottaja. Amiksessa ei tapahtunut mitään sellaista ihme parantumista, vaan mä edelleen kamppailin todella paljon niin kuin ahdistuneisuuden ja masennuksen kanssa, mutta lopulta mä kuitenkin valmistuin ammattiin sieltä ja heti valmistuttua mä aloitin media-alan töissä ja nyt mä olen ollut 3 vuoden ajan työelämässä. Tämän lisäksi mä opiskelen tällä hetkellä uutta alaa, sellaista, mihin mulla ei aikaisemmin ollut mitään kokemusta. Mulla on ihana koti, mulla on ihana parisuhde, mulla on rakastava perhe ja mulla on läheisiä ympärillä. Ja nämä kaikki on sellaisia asioita, mitä 10 vuotta sitten mä en olisi ikipäivänä osannut edes haaveilla, edes kuvitella, että mulla voisi olla jotain näin upeaa mun elämässäni. Ja mä niin kovasti toivon, että tää video saavuttaisi jonkun sellaisen ihmisen, joka on nyt samassa tilanteessa kuin mä olin silloin. Ja mä toivon, että antaisi sellaista niin kuin uskoa ja jaksamista siihen, että oikeasti se, että elämässä on rankka jakso, vaikka useampi rankka jakso, niin se ei määritä sun koko elämää. Vaikka sun teinikä olisi ollut oikeasti ihan hirveää, mitä mulla oli, niin se ei tarkoita, että sulla ei voisi olla niin kuin hyvää aikuisuutta tai hyvää loppuelämää. Mä mainitsinkin tuossa videon alussa, että syy minkä takia mä halusin tehdä tämän yhteistyön Punaisen Ristin Nuoret osaksi yhteisön hankkeen kanssa on se, että tämä heidän toiminta on just sellaista, mitä mä itse sen ikäisenä olisin kaivannut ja on aivan tajuttoman upeaa, että niin kun nykyisin halutaan puuttua tähän nuorten syrjäytymisvaaraan ja halutaan tarjota nuorille toimintaa ja halutaan tehdä asioita sen eteen, että mahdollisimman moni nuori pääsisi osaksi yhteiskuntaa ja löytäisi jonkun jutun itselleen, joka niin kuin saa heidät tuntemaan, että he ovat niin kuin osa tätä samaa yhteisöä, mitä me kaikki ollaan. NOY:n toiminta on täysin maksutonta ja heiltä löytyy paljon erilaista toimintaa ja erilaisia niin kuin, työpajoja. Ja mun mielestä on tosi upeata, että osa näistä heidän niin kuin, toiminnoistaan on keskittynyt niin kuin, populaarikulttuurin ympärille, mitä mä en ole niin kuin, nähnyt koskaan aikaisemmin tällaisessa. Ja mun mielestä on hienoa, että he ovat muun muassa tehneet yhteistyötä Kummakonin ja Oulun Cosplay ry:n kanssa. Tässä näkyy myös tämä osoite, missä tämä paikka sijaitsee, ja tämä on tosiaan ihan Oulun ydinkeskustassa. Mä tahdon vielä sen verran mainita, että jos olet kiinnostunut vapaaehtoistyöstä, niin vapaaehtoistoimintaan on mahdollista lähteä mukaan NOY:n kautta, missä pääset tekemään todella tärkeää auttamistyötä. Ja sen verran vielä ennen kuin palataan itse tuon videoon, että tämä hanke on tosiaan ESR:n eli Euroopan sosiaalirahaston Oulun kaupungin ja Sivakan rahoittama. Se mikä heidän toiminnassaan on myös upeaa on se, että se on todella matalan kynnyksen toimintaa. Eli sä voit käydä siellä kerran viikossa, kerran 2 viikossa tai semmoisena niin kuin aikana, mikä tuntuu susta itselle parhaalta.
Eli tää ei ole sellainen niin kuin sitova, että kun sä menet sinne, sun pitää käydä sen joka viikko, vaan se on nimenomaan sellaista, että sä voit käydä siellä omaan jaksamisen ja omaan olon mukaan. Ja se on just sellaista, että vaikka sä olisit jossain muussa päivätoiminnassa tai tällaisessa mukana, niin se ei ole este osallistua heidän toimintaan mukaan. Mä monesti mietin, että jos mä itse olisin lopettanut oman elämäni silloin, kun mulla oli todella niin kuin rankkaa ja vaikeaa aikaa, niin mulla olisi jäänyt niin monta asiaa kokematta. Mä en olisi ikinä saanut tietää, miten sellaista niin kuin hyvää elämä voi olla. Mä tiedän, että 13-vuotiaan Ronin olisi niin vaikea kuvitella, mitä sen elämä niin kuin 10 vuoden päästä on. Mulla on aivan ihana työpaikka, mä opiskelen tällä hetkellä, mulla on ihana parisuhde, mä teen teille näitä videoita ja mulla on tosi rakkaita ystäviä ja mulla on aivan ihana perhe tukemassa mua. Niin nämä kaikki asiat olisi ollut sellaisia, mitä mä en olisi ikinä tullut kokemaan, koska mä silloin kuvittelin, että mun elämä ei ole elämisen arvoista. Ja mä oon niin kiitollinen mun vanhemmille, että he jaksavat nähdä tämän hirveän vaivan mun kanssa, että he jaksavat etsiä mulle koulupaikkaa, he jaksavat tukea mua, vaikka mä olin niin kuin todella vaikea. Mä olin todella vaikea niin kuin teini. Ja mä oon niin kiitollinen tälle yhdelle opettajalle, joka ensimmäistä kertaa, ensimmäisenä ihmisenä näki mut jonain muuna kuin ongelmaoppilaana, jonka roolissa mä olen joutunut aina elämään. Hän näki mut siis niinku sellaisena ihmisenä, joka voi joskus olla jotain. Ja mä oon aivan järkyttävän kiitollinen kaikesta siitä avusta ja tuesta, mitä mä niinku lopulta sain sen mun tilanteen kanssa. Ja mä toivon, että tämän videon kautta sä, jos oot samassa tilanteessa, uskallat ottaa apua vastaan, uskallat lähteä mukaan toimintaan, uskallat elää sun elämää, koska vaikka elämä tuntuisi nyt siltä, että siinä ei ole mitään, niin se ei tarkoita, että 10 vuoden päästä tai jopa vuoden tai 2 vuoden päästä sun elämä ei voisi olla aivan tajuttoman upeaa. Kiitos todella paljon, että sä katsoit tämän videon. Olisi tosi kiva kuulla teidän ajatuksia tuolla kommenteissa. Onko teillä joskus itsellä ollut samanlainen tilanne tai tuntuuko, että sä nyt olet sellaisessa tilanteessa, mitä mä itse olin silloin 10 vuotta sitten. Tosi iso kiitos myös tämän videon yhteistyökumppanille eli Suomen Punaisen Ristin Nuoret osaksi yhteisömme hankkeelle. Ihanaa, että mä pääsin tekemään tätä teille ja te teette todella tärkeää työtä. Toivottavasti tästä videosta oli apua, toivottavasti sä tykkäsit tästä ja toivottavasti me nähdään myös seuraavalla videolla. Moi moi!